hyvää iltaa. Tarkalleen perjantai, mutta ei Hollantilla sitä köröötellä ja mulla kuhdit perässä pellolla menossa tänne, mistä eilen tuli kuvattua paskan levitysvideotakin. Tuossa on nyt 6,5 tuntia tullut kynnettyä aamusta iltapäivään tuota entistä laidunta, niin se tuli valmiiksi nyt. Tuossa mä pedin pikkuisen ruokapaussiin. Tulin nyt sitten välttää näin niin sanotusti. Niin nyt pitäisi sitten tämän jälkeen ota vältti vakoja mennä lanaalle vaan. On siellä vettä. Niin pitää tuota pistää fenttiin tuo lana perään ja ja tulla sitten kyntövakoja lanaalle vaan. Sitten huomenna mennään kylvin koneen väsäämisessä vissiin, mutta siitä nyt en tiedä tuluuko videot. Sen verran sanoo muuten monia ihmettelyä, että mikä tulee Volvon tilalle, niin tänään on tehty kaupat kärrymerkistä nimeltä mainitsematon. Kyseessä on 20-mottiset kamionin kärryt. Semmoiset. Sellaisesta. Mä oon tehnyt kättä päälle tänään. Ja pitäisi tulla, toivottavasti tulla toukokuun aikana nytten. Niin, tulla on hyvähän aikaan, niin kerkiä ajaa viljaa ja vaikka mitä muutakin. Niin. Se on hyvä, että sai viime viinan purkkiin tämän asian. Kävin palauttamassa nuo kärrykkin eilen illalla, tosiaan vähän putsas ja noin rasvaa vähän nivelakseliin. Sitä rataa. Mä eilen jo aloitin sen junkkarin väsäämisen. Mä otin irti sen reaktiotangon, mutta on kyllä niin vittumainen homma, ettei paremmasta väliä. Mutta taitaa olla parempi, kun mä en osaa selittää oikein, mutta se on kyllä sillä fiiliksellä, että ensin on tehty ne tangot sinne ja sitten on tehty sähköt ja sitten on tehty itse kylvinkone. Jos mä nyt videota siitä teen, niin siitä sen selviää paremmin, mutta ei oo kovin häppöinen homma, mutta se on nyt vaan tehtävä. Arvelluttaa vähän tuo paskakasan kohta, että ollaan vähän ihkiä. Suhteellisen hyvänä on pysynyt tämä, minkä mä lanasin silloin tällä samalla raktorilla. Voisi aloittaa välikaton päälle. Toissa syksynä, kun mä tän kynsin, niin mä aloitin täältä näin. Tehän samoin päin. Kymppivaihteella kynnetään ja tuosta automaattilukkoon päälle. Tämän jälkeen ei olekaan kuin 2 hehtaarin palaa kyntämättä. Tällaista hiekkamaata. Ainut märkäkohtainen on tuo kasan paikka tuossa paikoittain. Sitten on tuo kasan reunat ihme kyllä, mutta se on lunta vieläkin vähän. Kyllä mä menen puhutetaan. Älä aina kyllä näin aloittaa. Sitten täräyttää saatana jonkun helvetin iso kiveen. Saa kuule stipen, niin sitä kiitoksia. Olen tuolla työkalupoksissa, jos sen näkyy siinä. Tuon akkukotelon päällä niin kun molemmin puolin kärkipaloja vähän sitten 19 ne avaan siihen. Se on vaan jos se vaarna repiä, eli se miina se kärkipalo on kiinni. Se on sitten
vitumpi homma sitten se. Toivottavasti niin ei käy. Eilen yritin kurottailla vähän levittää noita lumia, mutta kun oli polttoaineita sen verran hintsusti. Vähän helvetisti tuli lapattua tuota mäniästä polttoainetta sen mukaan. Että niin. Normaalisti tuo vihjailu, et se ei oo sellaista se. Mä pelkäsin, että onko sieltä joku sähkösysteemi menossa rikki tai muista sanoa, kun mä viime syksynä vai viime talvena siitä, että kun ei vihjailu, kun mennä pelittää, että ei mennä vapeen vanhokin käytti, niin ei luukku meinaa liikkua mihinkään muuta kuin toisten päin. Sitten ajattelet, kun siellä on se pikaliiti viallinen, niin kun se tinni, mikä siinä on, niin se ei paina sitä niinku kunnolla sitä auki, niinku, kun se liitin auki, että se öljy kulkuu siitä, niin se jää jotakin puolimoa siihen, niin sen takia se kulki niin hitsusti. Joo, se on kumminkin. Näyttää se olevan alkuperää, siinä on puut. Ja tehtaan maalit ainakin. Sitä rataa. Suht hyvää jalkiakin tuo. Ainakin toista asemassa. Tuollaisella nopeudella tykkää kyllä. Tota tutkaa pikkusen sen. 30. No tuolla metrillä kun kevään. Lapuolla on ollut markkinat tänään, niin mutsi siellä tois käynyt. Hyi saatana, mitä vittu. Vähän tuolle nitkautosta taaksepäin, että jos sinne sattuu joku kivikin menemään tuonne väliin, niin sen takia, että se lähtee sieltä sitten, mutta kumminkin. Ymmärrätte, mistä mä höpötän teille. Samalla lailla meinas vähän mennä tukkoon tossa, kun veti tuolta laituimella tuota paalihäkin kohtaa, kun oli ne lehmät pemistää sitä rehua siitä aina pikkuin, niin sitä sitten jää siihen. Ainut paikka, meidän kuhunut saa tukkoon, niin on siinä. Pylykkynenkin siellä kysyi, että onko kuunit toiminut hyvin. Kiitos kysymästä. Kyllähän nämä on toiminut ihan hyvin. Ei ole vielä ainakaan kärkipaloja, jotka on mennyt. Sen on maailman loppuun, mutta joo, ei ollutkaan mitään. Joku kivi tuolla, niin sitä rupes varmaan, mutta on nää ihan hyvin toiminut. Kannatti vaihtaa nuo vaarnat, että ei ollut turhat. Tähän asti ollaan nyt päästy tältä ekalta puolelta. Eipä hätiä mitään, kun älkää unohtaa, mulla on vain yksi käsi nyt käytössä. Siinä onhan jäätikkaa vielä tuossa minä läjää ollut. En tiedä menikö siinä. Taas kokeilla, uskon.
siitähän pultti lähtenyt perikä. Tuolla on kokua sen verran, että... Näitä perkele muovisiipiä nimittäin on kotona yhtään, että tätä nyt kannata paskua ainakaan. Voisiko ottaa tämä tästä irti, että se mahtuisi kääntyä. Tarvin kaksi kättä. Mitä minkä kävis kysymyksestä? Kui helvetin vittu! Sori, mä en huomannut, että mä painoin rekistä aikaisin. Kunnasta. Tätä saa. Mä nyt koita vääntää sen tosta jotenkin. Noni. Sitten kokeillaan onnia. Ei, tuo on liian lyhyt. Tuo on aavistuksen liian pitkä, mutta se nyt ei oo vaan aavistava.
laittaa kotona sitten oikean moosin. Vähän se on ylipitkä, mutta vittu olo. Ottakaa, mä tarvin 2 siinä. Se on pikkuisen ylipitkä, mutta parempi sekin kuin liian lyhyt. Sitten tämä paikalle. Tadaa! Mä ajat tuohon. Täällä ollaan vieläkin. Tällä toisella puolella siis. Pirullinen kohta on ohitettu, olikin kosan. On kyllä melkoista taistelua, kun tämän alueen takia mä oon 3 kertaa saanut saatana tuon vesiorakuuden taistoon, mutta niitä ne on. Tällaisen vielä pari pyöräkki on. Niitä on pitänyt pistää sitten muutama kerran mennyt kivinorin piikin ja esijauran väliin. Onneks sun vasarin mukana, niin selvis siitä. Vittu minkään mä telautun käden satana. Tuli niin kivi. No satana, heti kun mä pylykkyselle kerkäsin vastata, että hyvinhän nää kuulit on toiminut, niin kyllä Vesala haukkos paskaa kyllä niin pahasti, että ei paremmasta väliä. Se on nyt ei varmaan ole mikään yritys. Tuohan on muuten jo hyvin toiminta, mutta eipä tähän nyt maailmakaan. Laittaa vaan lyhkäisemmät 19 aset sitten, kun pääsee tontille. Siinä pitää se kuulua. Yksinäinen kurki näkyy tuolla toisella pellolla. Ihmettä. Tuolla meillä on vähän polttopuuta. Myyntiä puuta niin sanotusti. Anukka tuolla toisella puolella peltohommia tehnyt viime kuuta, kun silloin muutama päivänne armeijalla lähtenyt, mistä muun muassa Fentillä neittoviljelkin. Se ja sitten tossa syksyllä jo vähän paalia siltä. Se
siinäpä ne sitten onkin. Jos saa rauhallisen mielen päästä. Selvisi tuosta pirullisesta kohdasta, mutta... Ei saatana näitä koneita kanssa takkua välillä. Siellä on iso purki. Kun testaa, niin mä kuulun. Ja tähän kohtaan skipattelin, niin nyt rupeaa olemaan loppusuoralla. Toinen puoli on ollut jo 50 minuuttia sitten. Täskään ei ole enää muuta kuin tämä pikkumatka vedettävä. Rupeaa olemaan aika hyvällä mallilla tässä sitten. Se on 7:30 kello. Tollanen kyllä nyt jo toi aurasta. Portin tuo kettinki ja käliju. Tuo sokkeli näyttää olevan ei ja kans. Ei menkään romun kerrakset vaan käyttö. Sen oli naapuri kylvämässä kans tuossa pusikon toisella puolella. Lopun kun vetää, niin se on nopea kuin vakittelo, niin tää on niin lyhkää niin kumminkin, että... Aivan tällaista jykkämuuta niin kuin näkyy. Kippanoppa jaksaa, se on 12 päällä, niin kymppivaihe on ihan hyvä, niin ei tarvitse vedättää. Voimaa siirtoi tykkää siitä. Justiin tossa Pölykkösen kyntövideota kattoo, kun tuolta kuuntelin, niin sä tuumas tota... tukipyörää, että kun... Tai kun ei ollut kuhunit, että kertokaa, onko kuhuni toiminut, niin... Onhan nää toiminut lukuun ottamatta toisen puolen sähälinkin. Tosiaan, kun meillä ei ollut sitä ongelmaa tukipyörän kanssa, niin kun sillä näytti oleva yöllä videolla, että tuo kääntää tuon auran, niin se pyörähän pitäisi kääntyä näin niin kuin puoli ja toisen. Sitäkö yleistä vaan silloin, kun kääntää ensimmäistä kertaa auran niinku talven kautta kesän seisunnan jälkeen, mutta ei ainakaan toistaiseksi ollut mitään sellaista. Siinä on Pölykköselle oma vastaus, että
kokemuksia kyseen. Komeilta aurinkolasit. Me saatan no paskaset vaan, että pitäis putsat. Armeijasta ostettu. Temmilaset niin sanotut. Lunta on kentällä uudessa luokassa. Nää loppuun, eli katsotaan vielä jonkunmoinen pätkä. Ja tässä justiinsa poistulos pellolta ja sain tämänkin pellon kynnetty, että enää joku kaksi sellaista pikkupalaa kyntämättä tältä kevättä. Hyvällä mallilla sinänsä. Sitten kun menin tuonne takana käymään, niin huomasin aika erikoisen jutun, nimittäin no taimaa sit ylhäällä työvalot, että kun ne palaa silleen himmiästi välillä, että mikä homma tämä on? Tuota, kun joku sanoo, että mistä tuo niinku johtuu? Tuo palaa tolleen himmiästi nuo valot. Mutta mistä tuo voisi niinku johtua? Siis nimenomaan tuollaiset Luxliten valot, että mistä tuo johtuu? En tiedä. Pistelkää vaikka kommentteihin, että mikä voisi olla. Mä en ymmärrä, että niistä ei se voi olla, kun edes on ihan samanlaista, että niissä ei ole mitään. Tuossa napisi jotenkin niin kuin näkyy, niin ne ei ole päällä nyt tällä hetkellä. Erikoinen homma, mutta kumminkin. Tällä video tällä kertaa taas kiitti kattomisesta. Laiden kotien pistä perällä, kun vettiin vielä todennäköisesti kiitti kattomisesta ja moi.